No niin, morjesta morjesta. Nyt olisi tarkoitus kertoa vähän siitä, että kuka minä olen ja minkälaisia valmiuksia mulla olisi lähteä tämmöisenä reiluna nelikymppisenä perheisänä opiskelemaan. Nimi on Yrjölän Tapani, asustelen Ylivieskassa ja olen syntyjään ylivieskalainen. Mulla on 2 lasta, vaimo, asutaan Ylivieskan Korteperällä, keskellä ei mitään. Täällä maaseudun rauhassa ja aika vasta on opiskellut insinööritutkinnon, eli 23 vuonna keväällä valmistuin Sentriasta tuotantotalouden insinööriksi. Ja on jonkunlainen käsitys siitä, että mitä opiskelu on näin aikuisiällä. Silloin lapset tuli vähän pienempiä ja olin tuossa puolilemettitehtaalla toimitusjohtajana, niin voin kertoa, että arki oli aika täynnä ohjelmaa. Ja nyt on tilanne jonkun verran siitä rauhoittunut, niin uskoisin, että valmiudet on oikeinkin hyvät lähteä nyt taas koulun penkille. Ja jos sen verran, että kävisi läpi omaa uraa, mitä tässä on tullut tehtyä, niin mä oon ollut yrittäjänä vajaa 10 vuotta ennen kuin menin tuonne Vieska-Elementille. Siellä kerkesi olla Vieska-Elementin palveluksessa 8 vuotta, josta viimeiset 4 vuotta toimitusjohtajana. Ja siellä on tullut sitä dataa käsiteltyä. Se on ollut se tieto johtamisen välineenä hyvinkin tärkeässä roolissa. Ja aikaisemmin yrittäjänä niin voin tunnustaa, että silloin sitä opittiin enempi kantapään kautta. Silloin oli enempi vauhtia ja sitä ajateltiin, että vauhti korjaa virheet ja sitä mentiin sillä mutulla. Ja sitten me on tullut käytyä vähän kouluja ja on opittu, että ehkä se mutu ei ole se paras johtamismetodi ja on otettu se data ja tieto siihen mukaan ja sitten jonkun verran on käynyt lisäksi kouluja, on JYETin tuossa suorittanut samoin aikuisiällä ja sitten HHJ-hallitukseen. Hyväksytty hallituksen jäsen puheenjohtajakurssin kävin pari vuotta takaperin. Ja näin aikuisiällä, kun sitä on lähtenyt opiskelemaan, niin se motivaatio on tullut itselle ainakin siitä, että haluan kehittää ja kehittyä itse niin ihmisenä kuin sitten työntekijänä, johtajana. Ei niinkään ollut se, että mun nyt pitäisi päästä uralla eteenpäin. Tällä hetkellä nykyinen pesti Ylivieskan vesiosuuskunnan toimitusjohtajana on alkanut viime syksynä. On siinä nyt sen puoli vuotta ollut ja en lähde kouluun sen takia, että olisin vaihtamassa työpaikkaa. Mä oon todella tyytyväinen nykyiseen ja haluan kehittää itseäni niin, että pystyn nykyisessä työssäni toimimaan paremmin. Ja ehkä tuosta data-analytiikasta, johtamisesta, jota tässä olisi tarkoitus lähteä nyt lukemaan, toiveissa ainakin, niin tämä nykyinen vesiosuuskunnan toimitusjohtajan tehtävä, niin näkisin, että siinä kaikista eniten tarvii sitä taitoa, että osaa katsoa sinne tietojen ja datan taakse, kerätä sen ja hyödyntää sitä. Puuelementtitehtaalla oli semmoinen tilanne, että siellä sai oppia sen, että sitä tietoa kyllä on, mutta sitä ei ole osattu hyödyntää. Eikä ollut oikein hyviä välineitä siihen, että siellä sitä harjoiteltiin melko alusta sitä hommaa. Tehtiin paljon ohjelmistomuutoksia, että saatiin se tieto ulos ja pystyttiin se sitten pilikkoon tarpeeksi pieniksi palasiksi, että sitä oli hyvä käsitellä ja se pystyttiin, miten sen sanoisi, kohdennetusti sitten siirtää eteenpäin. Eli sillä pelkällä tiedollahan me ei tee mitään, jos emme osata käyttää sitä järkevästi. Ja se on ollut ehkä semmoinen oppi, mitä on saanut nyt tuossa puuelementtitehtaan johossa nähdä. Ja nyt sitten tässä uudessa tehtävässä vesiosuuskunnalla, niin meillä on jonkunlainen murros siinä menossa näiden etäluettavien mittareiden suhteen. Eli vesiosuuskunta
Ylivieskan vesiosuuskunta nimenomaan on ollut semmoinen edelläkävijä, joka on ottanut käyttöön etäluettavat mittarit aivan ensimmäisten joukossa Suomessa. Ja nyt tulevan vuoden aikana saadaan viimeiset mittarit vaihdettua. Siellä on muutama 100 mittaria enää vaihtamatta, jolloin kaikki 5000 mittaria on etäluettavia. Ja meillä on valtava määrä sitä dataa. Me saadaan sieltä tuntikohtaiset kulutustiedot ja me saadaan sieltä totta kai kaikki hälytykset vuodoista, nähdään lämpötilat. Meillä on mahdollisuuksia sen tiedon kanssa tehdä monenlaisia asioita, mutta tällä hetkellä sillä tiedolla ei oikeastaan tehdä vielä juurikaan mitään. Eli sitä käytetään laskutukseen ja 3 kuukauden välein laskutetaan. Eli haluaisin tätä lähteä senkin takia opiskelemaan tätä alaa, että saisin paremmat valmiudet viedä sen hankkeen tai projektin, millä nimellä sitä nyt kutsutaan, läpi niin, että me pystyttäisiin tarjoamaan vähän vastaavanlaisia palveluita, joita sähköyhtiöt tarjoaa tällä hetkellä asiakkaille. Eli asiakas voi kirjautua johonkin portaaliin tai sillä on oma appi, josta hän näkee omat kulutuksensa, sopimuksensa. Ja vastaavaa ei vesipuolella ole vielä hyvin laajasti käytössä ja meillä olisi nyt ensimmäisten joukossa Suomessa mahdollisuus tämmöinen palvelu ottaa käyttöön. Ja tämä olisi yksi semmoinen suosikkiaihe myös sinne opinnäytetyön puolelle, eli etäluettavien mittareiden mobiilisovellukset ja tämmöiset asiakasportaalikäyttöönotot. Eli mitä tietoa me halutaan jakaa, miten me halutaan sitä käyttää ja hyödyntää, mikä on asiakkaalle tärkeää tietoa, mikä on taas meille vesiosuuskunnalle tärkeää tietoa. Ketkä sitä tarvii, ketkä sitä voi työssään hyödyntää. Eli semmoista data-analytiikkaa, mutta samalla myös sitä johtamista. Eli kyllä minun tärkein tehtävä on osata palastella se asia niin paljon hyvin, että sitä pystyy sitten meillä myös muut työntekijät hyödyntää. Eli kuten tuossa sanoin, niin pelkällä datalla ja tiedollahan me ei vielä tehdä yksistään mitään. Että vähän sama asia kuin siellä puoleminttitehtaalla, niin meillä oli se tieto kyllä olemassa, mutta kun sitä ei oikein oltu osattu hyödyntää, niin piti aloittaa se työ aika alusta. Vesiosuuskunnalla ollaan jo niin paljon pitkällä, että se tieto on kerätty kyllä todella laadukkaasti ja se on jo osioitu jonkun verran, mutta siinä ei ole välineitä, millä sitä vielä jaettaisiin eteenpäin. Ja tämmöinen työ on siinä alussa ja olisi erittäin hienoa päästä opiskelemaan alaa juuri tässä kohtaa, että siitä saisi todella paljon irti omaan työhön. Ja niin kuin tuossa sanoin, niin en lähde opiskelemaan tai hae opiskelemaan sen takia, että vaihtaisin työpaikkaa, vaan haluan aidosti kehittyä, että minusta tulisi parempi työntekijä, parempi johtaja ja motivaatiota kyllä löytyy, että siitä se ei jää kiinni. Ja toivottavasti valitsette minut opiskelijaksi Centriaan, olisi kiva taas jatkaa. Olen ollut Centriaan tyytyväinen aikaisemmin. Ei muuta kuin hyvää kevään jatkoa ja morjens!